Saajoki syyskuun lopulla 2011 ja täällä on nyt ollut tämmönen kunnostusprojekti käynnissä, että tästä on puita kaadettu ja rantoja siistitty, että minusta aika hienoa jälkeen ja ehkä vähän aikaa luonto ottaa takaisinpäin, niin on tommonen kivipenger laitettu ja sitten kun mennään tänne toiselle puolelle vielä katsomaan, niin minun nähdäkseni tässä vesikin virtaa paljon iloisemmin näin syksyn lopulla, että ison kiveä ovat jostain sinne ottaneet nyt. Muutenhan täällä alkaa syksy kääntymään loppupuolelle, että ensi kesänä sitten taas uudelleen.